Mulla on tänään testissä Awesome DT2 Pro sähköpotkulauta, mikä ihan oikeesti nyt tälleen visuaalisesti näyttää merkittävästi kalliimmalta sähköpotkulautalta, mitä tää on. Eli tää maksaa tällä hetkellä 950 €, eli alle 1000 €, mutta tää niinku näyttää ulkonäöltänsä niinku vertaantuvan johonkin Dualtroneihin ja muihin semmosiin. Ja speksitkin on oikeesti hyvät, joten tutustutaan tähän sähköpotkulautaan vähän tarkemmin tällä videolla. Ja tosiaan, kuten normaalisti, niin mä aion kertoa ihan mun omat rehelliset mielipiteet tästä sähköpotkulaudasta, vaikka tosiaan Awesome lähetti tämän sähköpotkulaudan mulle testiin. Ja tosiaan sinne on semmonen alennuskoodi, jos sä hyödynnät sitä, niin sä saat semmosen pienen kivan alennuksen ja samaan aikaan sä tuet tätä mun kanavaa ja mä oon hyvin kiitollinen siitä. Mutta aloitetaan nyt tuolta tärkeimmästä, eli akusta ja moottoreista. Mutta pikaisesti tästä brändistä itsessään, eli siis tää on oikeesti Kukirinin sub-brändi, mikä on aika mielenkiintoista. Eli tää on niin kuin Kukirinin semmoinen yritys kokeilla vähän semmoista enemmän premium ulkonäköä, mutta kuitenkin hyvin vahvalla Kukirin mentaliteetillä. Eli mahdollisimman paljon tehoa ja akkukapasiteettia ja kuitenkin hinta pyritään pitämään mahdollisimman alhaalla. Ja mä sanoisin, että ainakin tälleen ensifiiliksiltä niin ne on onnistunut todella hyvin tässä. Joten tulee olla ihan mielenkiintoista nähdä vähän, että ottaako Kukirin sitten myöhemmin ehkä inspiraatiota tästä brändistänsä vai miten ne oikein jatkaa, koska mun on pakko sanoa, että mä tykkään kyllä tästä melkein aika paljon enemmän kuin niistä Kukirinin laudoista. Paitsi se G3 Pro on edelleen mun kova favoritti, mutta joka tapauksessa tehoa riittää. Eli siis tässä on nyt 2 moottoria, eli 1100 wattia edessä ja täällä takana ja 3000 wattia suurin piirtein piikkitehoa. Se on oikeesti, tässä painoluokassa se on edelleen ihan törkeän paljon, koska siis tämähän painaa noin 35 kilogrammaa. Niin 3000 wattia kuitenkin tämmöisistä 10 tuuman renkaista, niin se on oikeasti todella paljon vääntöä, 32 Nm per moottori vielä. Herra jestas. Joten erityiskiitos nyt mun Karibian serkulle Lamantinille tästä kiihdytystestistä. Kiitoksia Lamantinille nyt tästä kiihdytystestistä. Ja kuten näette, niin on aika posketon oikeasti. Miettii kuitenkin, tää on sähköpotkulauta. Ihan oikeasti. Mutta akkukapasiteettia kans riittää täältä dekistä, niin 52 voltin 23,4 ampeeritunnin kokoinen akku, eli semmonen 1188 wattituntia, jos ollaan oikein tarkkoja. Ja mä sanoisin varmaan, että toimintasädettä suurin piirtein tämmöisellä akulla sitä on vähän vaikea arvioida nimenomaan, koska se riippuu, että ajatko sä yhdellä moottorilla vai ajatko sä 2 moottorilla, kuinka kovaa sä ajat ylipäänsä. Niin mä sanoisin, että tää on mitä tahansa melkein 80 ja 35 kilometrin välillä. Voi olla jopa, että sä saat, jos sä ajat molemmilla moottorilla ihan täysiä kaasupohjassa koko ajan, niin voi olla, että sä saat tämän akun tyhjäksi jopa alle 30 kilometrissä, koska oikeasti se ottaa niin paljon tehoa sieltä. Koska jos mietitään, hei, 3000 wattia piikkitehoa, 1100 wattitunnin akkukapasiteetti, niin mitä se on suurin piirtein maksimitehoilla tyyliin alle 30 minuuttia ajoa, niin ei se nyt hirveän pitkälle silleen pääse, varsinkaan täystehoilla, mutta semmoisessa perusajossa nimenomaan, jos sä mietit jotain kaupunkiympäristöä ja muuta semmoista, niin suurin piirtein semmoista 25 kilometriä tunnissa, niin kyllä sä pääsee reilusti yli 50 kilometriä ihan helposti. Mutta tässä tosiaan tulee mukana nyt valitettavasti vain 1 laturi. Mä olisin ehdottomasti toivonut, että olisi tullut 2, koska täällä on 2 latausporttia kuitenkin. Eli siinä on vaan 1 2 ampeerin laturi. Se siis tarkoittaa tälle laudalle latausaikana 12 tuntia tyhjästä täyteen. Eli ei mikään nopea lataus, joten mä ehdottomasti itse ostaisin ainakin toisen laturin, mikä vähän sille ikävää. Mä kyllä tavallaan toivoisin, että Awesome niin kun ollessaan tämmönen vähän premium brändi, niin saisi kyllä laittaa toisen laturin sinne mukaan. Mutta samaan aikaan mä myös ymmärrän, että se on niin kuin näille valmistajille semmoinen helppo tapa tehdä vähän lisää rahaa, koska jos sä myyt uuden laturin, niin se on yleensä niissä on voittomarginaalit aika merkittävästi suuremmat. Mutta tässä on nyt vähän tämmöiset uudet niin kuin mikä toi on, tämmönen latausportin pää, niin se valitettavasti on vielä toistaiseksi
hyvin haastavaa saada niitä latureita mitenkään niin kuin halvemmalla. Eli tällä hetkellä näyttäisi vähän siltä, että sun on ehkä pakko ostaa Awesomin oma laturi. Mä toivon, että nyt ehkä kiinalaiset pikkuhiljaa herää siellä AliExpressinkin puolella, että me saadaan halvempia latureita ja mahdollisesti tehokkaampia latureita myös, mutta vielä toistaiseksi ei ole näin. Mutta mä ainakin itse sanoisin, että tämmöiseen hyvin perusajoihin niin tämä akkukapasiteetti on vallan mainio. Ja tässä kun nyt ollaan dekin ääressä, niin dekkihän on mehevän kokoinen, eli 18 senttiä leveä ja 52 senttiä pitkä. Ja sitten täällä on vielä lisäksi tämmöinen jalkateline. Ehdottomasti mä tykkään todella paljon käyttää tätä. Joten varsinkin semmoisissa ehkä teknisemmissä niin kuin kurveissa, jos sä haluat viedä tätä vaikka kartingradalle tai jonnekin muualle semmoiseen, niin siihen tää tuntuu olevan kyllä todella hyvä. Mua melkein niin kuin aina hämmentää nyt tää, kuinka hyvin nämä on onnistunut suunnittelemaan nimenomaan näitä jousituksia ja linkustoja, koska mä oon oikeasti hyvin pitkään ollut näitä linkustoja vastaan. Ja mä olen edelleen, koska näissä on nimenomaan se, että se miten tää paino jotenkin tuntuu jakaantuvan tonne eturenkaalle, niin siinä on semmonen isompi riski, että lauta lähtee vispaamaan. Mutta samaan aikaan mä oon nyt ainakin iskostanut itselleni päähän, että yli 60 kilometrin tuntinopeudet sähköpotkulaudalla on ihan oikeasti liian kovaa. Se on vaan oikeasti liian kovaa. Se on niin kova nopeus, että usein nimenomaan tämmöisestä pienestä renkaista, niin kaikki pienet epätasaisuudet maastossa tai ihan asfaltillakin, niin välittyy paljon herkemmin tonne. Ja erityisesti tämmöisessä linkustojärjestelmässä, niin se pikkasen alkaa vispaamaan siinä. Tai voi alkaa vispaamaan ja mulla tosiaan kävi sitten kerran tälleen. Oh my God! Eli tosiaan malttia kyllä sen nopeuden kanssa, mutta tää siis on kantokapasiteettia 150 kilogrammaa myös, eli jaksaa ehdottomasti nimenomaan painavampiakin kavereita ja ylipäätänsä, koska on tuplamoottorit ja tuplavetoa, niin todellakin jaksaa liikuttaa vähän kookkaampiakin äijiä siellä. Mutta mä sanoisin vielä sen, että tässä on nyt nämä oikeesti hyvät jarrut. Mä nimenomaan tämmöiseltä vähän niin kuin nyt yritän tämmöistä premium-fiilistä, niin jarrutuntuma on hyvin merkittävä siihen. Ja tämmöiset 140 mm zoomin jarrut, joo, merkkinä ei nyt mikään ihan niin kuin siellä jotain Shimanoa tai muuta semmoista, mutta joka tapauksessa nämä oikeesti puree todella hyvin. Zoomi on periaatteessa semmoinen kiinalainen halpismerkki, mutta samaan aikaan niillä myös on parempia jarruja. Ja meillä nyt nimenomaan on semmoiset paremmat jarrut täällä. Ja sen purentatehon ihan oikeasti huomaa. Joten mä ehdottomasti olen tykännyt nyt noista jarruista. Ja tää pysähtyy niin rivakkaan. Joten jarrut kyllä ehdottomasti skulaa, ja koska tämä on sähköpotkulauta, niin tietenkin hän pitää olla taittomekanismi. Eli täällä on nyt tämmönen hyvin samanlainen taittomekanismi tyyli kuin siinä Kukirinin G3 Prossa. Eli täällä on tämmönen metallibiitti, iso semmonen, joka pitää ruuvata auki, ja sitten vedetään tämmöisestä vivusta, jos mä saan sen auki. No niin, kyllähän se sieltä tuli. Ja sitten ohjataan tää nimenomaan tänne. Ja sitten se koukku, mikä tuolta löytyy, mihin voi tosiaan käyttää myös noita ostoskassia tai jotain muuta semmoista, niin sitten se nousee sieltä. Itse asiassa ei mikään ihan älyttömän painava loppujen lopuksi tämän tehoiseksi sähköpotkulaudaksi, mutta kuitenkin ihan hirveästi mä en haluaisi tätä sähköpotkulautaa kantaa. Mä varmaan ostaisin jonkun vähän kevyemmän sähköpotkulaudan, jos mulla ei olisi hissiä esimerkiksi ja asuisi vaikka toisessa tai kolmannessa kerroksessa. Ja mä tykkään kans. Vitsi, mulla on niin paljon asioita, mitä mä tykkään tässä sähköpotkulaudasta. Valaistus on ihan oikeasti yksi niistä, koska se, että kannattaako välttämättä olla siniset ledit, niin ei ainakaan niin kuin autoissa saisi olla niin kuin sinistä tai punaista oikein. Niin tässähän nyt on täällä edessä on sininen ledi ja sitten todella tyylikkäästi täällä dekin sivussa myös. Ja mä sanoisin, että se on sen verran hillitty kuitenkin, niin ei ainakaan pitäisi tulla mitään niin kuin epäselvyyttä siinä, että sulla on jotain poliisivaloja tai muuta semmoista. Ne on sen verran pehmeät,
jos mä silleen voin sitä kuvailla. Mutta toinen juttu. Tää on hassu plussa sanoa edes sähköpotkulaudasta, mutta tämän laudan vilkkuvalot on oranssit. Mutta joo, no, se on ihan oikeasti plussaa, koska usein näissä on mitä erikoisimpia värejä käytetty noissa vilkuissa, joten mun mielestä on kiva, että ne on oranssit ja ne myös oikeasti näkyy hyvin, mikä on kans toinen juttu. Mä tykkään siitä, että noissa on tommosen niin kuin vähän grillityyppinen grill, mikä se on suomeksi, herranjestas. Railo? Mikä herranjestas? Mun suomi hajoaa. Anyways, koska mä en osaa suomea, niin jatketaan. Niin täältä edestä löytyy tosiaan etuvalo myös, mikä on aina tärkeää, jos pimeällä haluat mahdollisesti ajaa jossain myöhässä syksyllä. Ja sitten tuolta löytyy myös jarruvaloa. Mutta tässä etuvalossa on mielenkiintoinen lisäjuttu, ja se on erityisesti se, että tänne sisälle saa AirTagin. Nimenomaan se Apple AirTagin saa tänne sisään, eli tässä on muutama ruuvi, mitkä pitää ottaa irti, ja sitten sinne sä saat sujautettua AirTagin. Sinänsä tosi siistiä. Suomessa ei niin hirveän käytännöllinen tietyssä mielessä, koska meillä loppujen lopuksi on niin kuin iPhone-käyttäjiä niin kuin prosentuaalisesti väestöstä aika vähän, niin se, että mikä niin kuin, Applen ekosysteemin niin kuin kattavuus Suomessa on, niin on vähän heikomman puolinen. Mutta jos asut kaupungissa, niin eiköhän se silloin aja ihan asiansa. Mutta jos asut jossain maaseudulla, niin enpä tiedä, onko siinä hirveästi järkeä. Mutta jos mä tämmöisen laudan ostaisin, niin kyllä mä ehdottomasti sinne Apple AirTagin heittäisin, joka on tosi siistiä, että ne on ajatellut tommosiakin asioita vähän tarkemmin. Ja tää kun nyt on täällä ylhäällä, niin se tosiaan ohjaantuu nimenomaan se valo sun tangon mukana, mikä on sille ihan hyvä, mutta nyt kun ei tavallaan saa säädettyä sitä kulmaa ollenkaan, että missä se valo niin kuin heijastaa eteenpäin, niin se ei ihan hirveän pitkälle kyllä valoa anna, ja mä en tiedä sitten, että se voi olla, että vähän heijastaa kyllä vastaan tulijoille, mikä on aina tietysti mielessä vähän ikävää. Toki voithan se ehkä jotain teippiä tuohon ylänurkkaan laittaa, jos sä oikein muita kohteliaasti ajattelet, mutta siirrytään tonne ylös ohjausklusteriin. Tosiaan mun tripodi ei kyllä nyt yllä tähän, eli jos sä oot niin kuin alle varmaan 170, niin mä en usko, että mä suosittelisin tätä sähköpotkulautaa, koska tää on aika korkea toi tai mikä tää nyt on, ohjausputki ylipäätänsä, koska nimenomaan varmaan 170-185 on niin kuin tälle sähköpotkulaudalle se optimaali pituus. Ja kuten näette, NFC-tagit. Nämä on aina ihan kivoja, paitsi että mua aina pelottaa, että mä hukkaan nämä. Mulla on vähän huonoja kokemuksia näistä, koska mä tuppaan tunkeen ne aina jonnekin huonoon paikkaan. Mutta jos sä haluat käynnistää tämän laudan, painat hetken tuosta power-näppäimestä, sitten tonne ylös näkyy tommosia viivoja, ja sitten sä näytät tätä siihen ja sitten se käynnistyy. Ja valitettavasti, kuten vähän näettekin, niin ihan hirveän hyvin tämä näyttö nyt ei näy suorassa auringonvalossa, ja tämä kamera ei ainakaan tykkää tästä. Omilla silmillä kyllä se näkyy ihan kohtalaisesti, mutta silti voisi olla ehdottomasti mun mielestä kirkkaampi. Ja tässä on nyt siis 3 tehotasoa, eli täällä on Eco, Sport ja Race. Ja kuten sanottu, niin tässähän on 2 moottoria, ja täällä on tämä DDM-nappi, mitä painamalla, niin noi tuplamoottorit menee päälle. Ja siinä on tosiaan semmoinen kiva pieni punainen valo sitten kans, mikä näkyy siinä. Ja silloin kun sulla on tuplamoottorit päällä, niin siellä näkyy tommonen 2 rengasta sitten siellä. Ja nämä vilkut, mä niin tykkään näistä. Siis tää vipu on niin miellyttävä ja silleen nimenomaan 950 € hintaluokassa tämä tuntuu todella mielenkiintoiselta, että me saadaan tämmöisiä tavallaan laadukkaan tuntuisia osia. Ja silloin kun sä laitat vilkkuu päälle, niin silloin se vilkkuu myös tuolla sitten. Ja vaan painamalla sinne samaan suuntaan, niin sitten se poistaa sen vilkun päältä. Ja tässä on myös siis kävelyavustin ja sitten saat myös noi valot päälle. Eli painamalla hetken sitä pohjassa, niin tuolla sitten näkyy, että valot on mennyt päälle ja siellä ledit nimenomaan nyt syttyy nämä kaikki sivuleditkin tuolta. Ja sitten takavalokin, mikä on kivasti integroitu nimenomaan tuohon takalokasuojaan, että se oikeasti myös näkyy sieltä ihan koko ajan. Mutta tässä laudassa mä ihan erityisesti tykkään tästä kaasukahvasta, mikä on
hämmentävää, varsinkin ihmisille, jotka on katsonut mun videoita vähän pidempään. Mä oon aina kritisoinut näitä sormiliipasin kaasuja, koska ne on ihan, siis ne on niin jäykkiä. Aina joutuu vetämään ihan hirveällä, siis sormet rystysellä valkoisena, että sä saat sen kaasun vedettyä pohjaan. Mutta nyt ihan pikkasen vaan vaatii voimaa, että sä saat tämän loppuun asti. Ja tää on todella kevyt nimenomaan pitää koko ajan pohjassa, jos haluat pitkää matkaa taittaa. Mikä on ihan älyttömän siistiä nähdä. Et nyt on niinku vihdoin viimein saatu sormiliipasimetkin kunnolla hoitoon. Ja niin, täältä unohtui sanoa, että tuolla on toi torvi myös, mikä on hyvin kova ääninen. Ja sitten plussa ja miinusta kun painaa pohjassa, niin se pääset tänne P-asetuksiin. Ja täällä niitä riittää, siis herran jestas, montako niitä nyt oli edes. Täällä oli, siis mitä, 20 näitä oli? Siis pääsee kyllä säätämään niin maan perusteellisen 23. Herran jestas. Joten sieltä manuaalissa sitten näkyy paljon tarkemmin sitten, että mitä kaikki nuo asetukset sitten tarkoittaa. Eli nopeutta ja kaikkea muut semmoista pääsee säätää tuolta, jos sä haluat rajoittaa nopeutta tai mahdollisesti laittaa sen kulkee ihan täysiin. Ja sitten samalla vielä, kun tässä ollaan, niin tämä koukku itse asiassa on hyvinkin käytännöllinen, koska siis tämä on nyt tavallaan ehkä väärinpäin, mitä monissa muissa laudoissa ollaan nähty. Nimittäin nytten niin tähän tankoon päin kohdistettuna. Eli nyt kun sä laitat repun tähän, niin sen paino tavallaan tiputtaa sen suoraan tähän tankoon vasten. Eli silloin se ei ainakaan tipu sieltä edes kovillakaan töyssyllä, koska tämä koko ajan nojaa tohon. Eli siinä mielessä mä tykkään tostakin designista. Ja gripeistä mä sanon sen verran, että siis nämä on tämmöiset aika lailla ergonomiset gripit, eli sitten kun sä säädät ne oikeaan kulmaan, niin näissä on hyvin miellyttävä pitää kämmentä. Ja ne on kuitenkin yllättävänkin leveät, eli sä saat kyllä hyvin pidettyä siinä kättä ja kuten sanottu, jarrut ihan törkeän hyvät. Ja se tosiaan on aika tärkeää myös sähköpotkulaudassa, nimittäin vesitiivistys, koska tää on nyt siis IP54 vesisuojattu. Tämähän nyt siis oikeasti tarkoittaa semmosia, mitä? Se on niin kuin roiskeita ja mahdollisesti käytännön näkökulmasta suurin piirtein semmoista sadetta. Ehkä semmoisia kevyt sadekuuroja tää tulee kestämään, mutta jos sä haluat ajaa tällä ihan oikeasti kunnolla sateessa, niin mä ehdottomasti suosittelen, että sä avaat tän dekin ja laitat sinne silikoonia tonne saumoihin. Se on tosi nopea ja helppo homma, joten mä en voi oikeasti suositella sitä tarpeeksi. Ja varsinkin tässä dekissä niin se on poikkeuksellisen helppoa tehdä, joten ihan oikeasti siinä menee varmaan 5 minuuttia, niin kannattaa se tehdä, koska muuten sä kadut sitä mahdollisesti myöhemmin, jos sä aiot täällä sateella ajaa. Ja sateesta ajamisessa puheen ollen, niin lokasuojat kerrankin ihan oikeasti. Mikä siinä on niin vaikeaa, että sähköpotkulautoihin on vaikea saada näitä hyviä lokasuojia? Kerrankin ihan oikeasti kunnon pitkä lokasuoja täällä takana, joka myös kunnolla ottaa huomioon tämän takarenkaan, eikä silleen, että se loppuu tähän, koska kuitenkin se aina roiskii sieltä sit enemmän. Vähän toivoisin vielä aavistuksen pidemmän lokasuojan tänne eteen, koska nyt tällä hetkellä paljon moskaa tulee lentää tuohon jousitukseen, mikä on vähän negatiivinen asia, koska silloin, jos sulla on paljon moskaa siellä ja jousittelet siinä, niin todennäköisesti tulee kulumaan vähän enemmän. Mutta joka tapauksessa ainakin se on riittävän pitkä tänne, niin sun päälle ei lennä sitten mitään mutaa tai vettä tai mitä nyt sitten ikinä päätätkään tällä ajella, niin se on ihan oikeasti mulle hyvin tärkeä asia tämmöisessä sähköpotkulaudassa, että on kunnon lokasuojat, koska tuntuu, että alanko mä sitten niinku 3D-printtailemaan itselleni lokasuojaa, koska eihän näihin niinku sitten ole oikein mitään aftermarket-juttuja sitten saatavilla. Mutta joka tapauksessa kohtalainen vesitiivistys, eli kestää semmoisia perussadekuuroja, mutta jos sä haluat sateessa ajaa, niin ehdottomasti suosittelen vesitiivistystä. Ja myös muutenkin suosittelen sitä, koska ikinä ei voi olla liian varma. Joo, puhutaan vähän mun loppumietteistä tästä sähköpotkulaudasta sitten. Mulla on kyllä pakko sanoa siis oikeasti, tää on ylittänyt mun odotukset ihan kokonaan. Se, että tää on 950 €, tää on niin merkittävästi laadukkaamman tuntunen. Siinä on se, että laatu tuntumaan, mikä niin kuin laudoista tulee, niin siihen vaikuttaa hirveästi nimenomaan se, miltä se ohjattavuus tuntuu, jarrut,
erityisesti, ja se kaasutuntuma, nämä on niin kuin ehkä semmoisia merkittävimpiä asioita, ja sitten kanssa se ulkonäkö on niin kuin, tosi paljon vaikuttaa siihen vaikutelmaan, mikä siitä laudasta tulee. Ja mä itse henkilökohtaisesti ainakin tykkään todella paljon tästä ulkonäöstä. Tämä on tämmöinen niin kuin hyvin tyylikäs industrial design, ja 950. Mä voin hokea sitä vaikka koko loppupäivän tässä, ja se tuntuu olevan erittäin hyvää vastinetta tälle rahalle. Ja se vähän tekeekin tästä mielenkiintoisen, että tässä on niinku aavistuksen vääntävämmät moottorit tavallaan kuin siinä G3 Prossa, ja tämä on kuitenkin halvempi kuin se. Toki siinä G3 Prossa on niinku 2 laturia, tässä on niinku 1, ja siinä on niinku vielä isompi dekki, siinä on irrotettava akku, että riippuen vähän, että millä sä laitat enemmän painoarvoa, mutta tavallaan tämä on myös samaan aikaan mun mielestä kevyempi sähköpotkulauta taisi olla, olisikohan peräti jopa 5 kilogrammaa kevyempi, että tämä on mahdollisesti niinku käytännöllisempi lauta kuin se G3 Pro, mutta siinä oli ehkä aavistuksen itse asiassa parempi ohjattavuus, mutta silti tämä on erittäin mielenkiintoista, että tavallaan Kukirin on nyt luonut tämän Awesome-brändin, mutta samaan aikaan ne kilpailee hyvin vahvasti omia merkkejänsä vastaan, mikä on hyvin hämmentävää. Mutta joo, mä oikeasti tykästyin tosi paljon tähän lautaan. Nämä noi renkaatkin, 3 tummaa leveät, poikkeuksellisen hyvällä kuviolla, niissä on kans, mä sanoisin, että ehkä normaalia vähän pehmeämmät renkaat, mikä erityisesti niin sähköpotkulaudassa on tosi hyvä olla, koska se tarjoaa sitä ekstra pitoa, koska kuitenkin on niin pieni rengas kontaktipinta tuohon maahan, niin se on tärkeää, että me saadaan niin mahdollisimman paljon pitoa koko ajan. Ja siitä mulle ehkä tulikin mieleen, että miten mieltä olisit siitä, että jos mä veisin näitä sähköpotkulautoja itse asiassa radalle testiin, niin kuin karting-radalle, koska siellä niin kuitenkin näissä riittäisi varmaan semmoinen alkukiihtyvyys ja semmoinen ohjattavuus, että voisi kartingradalla mahdollisesti ajaa. Että mulla on tuossa aika lähellä yksi semmoinen, joten mä mietin, että voisi viedä G4, G3 Pro, tän ja muutamia muita, G2 Masteria ja kaikki niitä sinne testiin ja katsoa vähän, että mikä niistä olisi oikein nopea. Joten jätä ihmis kommenttia, jos kiinnostaisi nähdä semmoinen, mutta joo, ylipäätänsä erittäin siisti lauta. Odotan mielenkiinnolla, että mä saan muita Awesomin sähköpotkulautoja testiin. Käydään jossain vaiheessa niin kuin ajelemassa nimenomaan tällä sähköpotkulaudalla vähän enemmän, niin mä kerron sitten siinä lisää mun fiiliksiä. Mutta tosiaan, jos on kiinnostaa tilaa tämmönen, niin käytä ihmeessä sitä mun koodia ja linkkiä, niin samalla sä tuot sitten tätä mukana, vaan mä oon hyvin kiitollinen siitä. Ja jos on kiinnostaa tulla juttelemaan näistä, niin ihmeessä jätä sitten kommenttia tai sitten liity tuonne mun Discord-kanavalle. Siellä jutellaan sähköpotkulaudasta, sähköpyöristä ja muista virittelyistä ja mitä kaikkea nyt onkaan. Mutta ei mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!